arkinenkin asia, niin kuin esimerkiksi pyykinpesu, niin muuttuu aika ratkaisevasti sen jälkeen, kun siirrymme kotitalouspyykistä terveydenhuollon tekstiilipesuun. Oletko samaa mieltä tuotekehityskemisti Tomi Peltonen? Kyllä. Eli kotitalouspyykinpesussa ja terveydenhuollon pyykinpesussa on paljonkin eroja. Et jos nyt mietitään ihan normaalia kotipyykkäystä, niin keskimäärin 40 asteen lämpötilat on riittäviä. 30 astetta riittää, jos on ollut tekstiileitä, mitä on pidetty vaan hetken aikaa päällä. Ja 60 astetta tarvitaan oikeastaan silloin, jos pestään petivaatteita tai pyyhkeitä. Kotona on ehkä juuri ollut flunssakausi ja halutaan vähän nostaa lämpötiloja tai jos pestään vaikka niitä treenisukkia. Ei tässä voidaan puhua tämmöisestä niin kuin lämpödesinfektiosta tässä 60 asteessa. Kyllä, että kotitaloudessa se on ihan riittävä lämpötila siihen tarkoitukseen. Terveydenhuollossa toisaalta tarvitaan hygienisempi lopputulos, joten siellä pesulämpötilatkin on korkeammat. Eli 70 asteessa saavutetaan se varsinainen lämpötiladesinfektio. Ja toisaalta, jos halutaan pestä pyykkiä jo alhaisemmissa lämpötiloissa, niin itse asiassa minulla on näytön mukanakin. Voidaan käyttää peroksidipitoisia tekstiilipesuaineita. Niin niillä päästään hygieniseen lopputulokseen jo 30 tai 40 asteen lämpötilassa. Eli esimerkiksi jos terveydenhuollossa on herkkiä tekstiileitä, joita ei voida niin kuin kovin korkeissa lämpötiloissa pestä, niin silloin voidaan ottaa tämmöinen ikään kuin kemia avuksi. Kyllä. Tässä hygienisen lopputuloksen saavuttamisessa. Et esimerkiksi juuri tämä Erisanoxy Plus on silloin ihan mainio tuote. Mikä merkitys on pesuaineella, pesukoneella tai esimerkiksi veden laadulla tämän pyykin hygienisen lopputuloksen saavuttamiseen? Pesukonetta itse asiassa pidetään aika itsestäänselvyytenä aina. Mutta jos nyt mietitään tilannetta, että pyykit laitettaisiin vaikka ammeeseen likoamaan tunniksi ja sen jälkeen ripustettaisiin märkänä kuivumaan, niin veikkaan, että ei päästäisi kovin hyvään lopputulokseen. Eli kone mahdollistaa sen mekaniikan, että tekstiilit pyörivät siellä ja hankautuvat toisiinsa. Eli sillä on jo likaa irrottava ominaisuus itsessään. Ja toinen tärkeä osa tätä mekaniikkaa on linkousvaiheet, jolloin saadaan puristettua ne tekstiilit mahdollisimman kuiviksi ja se likainen vesi uhrottua pois, ettei se jää sinne lillumaan sitten. Okei. Pesuaineet ovat se, mikä pesee ja irrottaa lian. Eli pesuaineiden pinta-aktiiviset aineet, eli tensidit, laskevat veden pintajännitystä ja auttaa vettä kostuttamaan tekstiilit paremmin, jolloin myös nämä tensidit pääsee kulkeutumaan syvemmälle ja irrottamaan sitä vaikeintakin likaa. Ja tensideit on pääsääntöisesti kahden tyyppisiä. On anioniset tensidit, jotka pesee tällaista kiinteää hiukkaslikaa, ja ionittomia tensideitä, jotka pesee sitten rasvasta likaa. Ja molempia tarvitaan, jotta saadaan täydellinen pesulopputulos. Eli pelkkä vesi ei riitä pyykin puhtaaseen lopputulokseen? Ei riitä. Ja kysyit vielä veden laadusta. Joo. Eli yleensä silloin mietitään kahta eri asiaa, eli veden kovuutta ja veden metallionipitoisuuksia. Ja veden kovuudella tarkoitetaan, että vedessä on, mitä kovempaa vesi on, niin sitä enemmän siellä on kalsium- ja magnesiumioneita. Ja nämä häiritsevät anionisten tensidien toimintaa. Ja silloin yleensä pesutehot hiukkaslialle on todella huonot. Eli pitää lisätä tuotteisiin myös veden pehmentimiä, jotka sitten poistaa nämä kalsium- ja magnesiumionit siitä pesuprosessista, eikä ne häiritse enää. Ja lisäksi metallioneista rauta on yleensä se ongelma, nimittäin rauta hajottaa peroksideja todella nopeasti, mikä tarkoittaa, että jos me käytetään
peroksidipitoisia tuotteita alhaisissa lämpötiloissa, niin se rauta voi vaikuttaa siihen, että lopputulos onkin todella huono. Mm-hmm. Eli rauta pitää myös poistaa aina. Joo. No niin, monta asiaa muistettavaksi pyykinpesussa. Kyllä. Terveydenhuollossa sitten me pyritään niin kuin omavalvomaan näitä erilaisia puhdistustuloksia, niin voidaanko tätä pyykin hygienistä lopputulosta sitten omavalvoa jollain lailla esimerkiksi pienpesuloissa, hoivakodeissa tai muualla, missä käytetään ihan tämmöisiä kotipesukonelaatuisia koneita. Et löytyykö sieltä kemistin taskusta vielä joku keino tähänkin? No itse asiassa nyt kun kysyit, niin kyllähän täältä löytyy. Eli tosiaankin tämmöistä hygieniatasoa voidaan valvoa esimerkiksi tällaisella mikrobeja sisältävällä testiliuskalla. Sen toimintaperiaate on sellainen, että täällä on eri määrä taskuja, joissa on mikrobeja sisällä. Ja nämä taskut estävät mikrobien liikkumisen täältä pois pesukoneeseen, mutta mahdollistaa sen, että vesi ja pesuaine pääsevät kulkeutumaan tästä läpi. Ja käyttö on todella helppoa, eli tämä liuska laitetaan pyykin seassa koneeseen ja sitten kone laitetaan käyntiin. Ja pesun jälkeen liuska vain annetaan kuivua ja lähetetään vaikka kirjakuoritse laboratorioon tutkittavaksi, jossa voidaan selvittää, että mitkä pitoisuudet mikrobeista ovat jäljellä täällä vai onko siellä enää mitään jäljellä. Ja käyttäjälle tämähän on tietenkin ihan turvallinen, että nämä mikrobit ei pääse täältä liuskasta todella mihinkään. Joo, tosiaankin, että näissä on pinnalla sellainen kalvo, että se estää mikrobien kulkeutumisen koneeseen ja silloin mitään kontaminaatiota ei tapahdu. Eli nämä meidän kysymykset, eli voidaanko hygieninen taso saada aikaiseksi pyykinpesussa terveydenhuollossa, niin voidaan vastata, että kyllä, meillä on hyvät pesuaineet, meillä on tuotteita, joilla voidaan valmistaa tämä niin sanottu hygieninen lopputulos matalimmissakin lämpötiloissa, ja sitten me voidaan myös niin kuin omavalvoa tämän prosessin onnistumista. Kiitos Tomi. Kiitoksia. Tosi ihmeellinen tuo kemistin tasku. Löytyykö sieltä vielä jotain? No itse asiassa. Mä pelkäsin, että alkaa suut kuivaamaan sen verran tosa, että mulla ei tää vesilasi täällä taskus vielä. Mutta kuten huomaatte, kemistillä on ratkaisu kaikki.